Tänään pelataan OG Fortnitea ja meillä on 8 eri haastetta. Jos me ei saada niitä tehtyä, niin meiltä löytyy rangaistus. Lähdetään kattoo, miten tää menee. Ja mitkä ne me päivän haasteet on? No, ekanakin meidän pitää saada 1 voitto, 15 tappoa yhdessä pelissä, jokaisella raretyl tappo, pikaksi tappo, yli 125 metrin tappo, Bayeritappo, nouskopes nipulla sekä meidän pitää tehdä 1 Fortnite-tanssi. Tänään otetaan vanhat kunnon Fortniteit. Mikä parempaa? Mä en oo tanssimassa. No niin, no sit me varmaan ei saada yhtäkään tehtyä. Se on se todennäköisyys vaihtoehto. Mihin me mennään? Aloitaks Pleasantista? Tiedätkö, otetaan sieltä se 15 tappoa ja otetaan se pois listalta ja voitto heti perään. Niin. Okei, eka chesti saatu. Helvetin hyvä kysymys. Tuolla. Tää vieläkin lentää vihdoin. Joo, ja mä osu. Mä otin eka. Noniin. 1 otettu. Okei. Meikä cleanappa se ihan. Se ei aika tappo, mut... Oh fuck! Holy fuck, se on 1 HP. Kato, et sä et päästä tuolta sivusta. Ei se osaa heittää granatteja. Se on tos meidän vieressä oikealla. Okei! Mä osuin 105 ja fuck! Okei, sillä oli kultainen aara. Mä en tiedä, että oliks niinku 5 peliä jotenkin niinku... Ajatteliks mä, että me ollaan jotenkin niinku erittäin Fortnite-proita yhtäkkiä, kun me ei olla pelattu niinku moneen vuoteen. Sä aina yliarvioit meidät. No hei, eikö se ole niinku positiivista, että mä ajattelen, että me ollaan parempia? No joo, mut sit kun se menee tämmösen niinku delusionalen puolelle. Mä laitoin tohon listaan niinku kaikki asioita, mitä meillä on ikinä tehty. Hyvä, kun ollaan voitettu peli joskus. Sä saat valita nyt paikan. Valitse nyt joku. Joo, fatali. Fatali. Ja sit joku on tuolla... Ei herran jumala. Toi 1 HP, 1 kuoli. Tos. Tässä on 1 OP. Kummasta suunnasta? Tässä mun edessä. Okei. Tää on paha, kun mä voin valehella äijälle mun tilannetta, kun ei voi vaikka katsoa striimistä, että onks mun niinku kutei vai ei. Ei voinkin. Se on niinku huono. Tää on niinku epäreilu mun mielestä. Yläkerä. Tässä. Ei vittun tuplapumput oikeesti. Saakeli. No toinen. Hei, mä saan kultaisen skari. Kyllä. Äntä. Mut ei tässä oo mitään järkeä. Miksi mä pystyn mennä kyykkyyn? Mä sain jonkun Diamond Dazzle. Niinku aura itselleni. En mä tiedä, kai se johtuu musta. Kai mä vaan oon tämmönen. Äijällä vaan on auraa. Hyväksy se. Mä hyväksyn. Kai se vaan johtuu musta. En mä silleen tarvis sitä kyllä, mutta... Kyllä se olisi mennyt jollekin muulle. Nöyris jäbä. 3 matsia aikaa tehdä kaikki. Joo, mut voiko laskea tota, kun mulla ei edes ollut kyykkyä? Totta. Challenge alkaa vasta nytte. No niin, kato. Se oli kyykystä toi meidän alku. Otetaan uusiksi. Reload. Noi oli lämmittelypeli kautta meillä ei toiminut. Oli technical difficulties. Niin. Otetaan uudelleen 5 yritystä. Nyt me pelataan täysin, eikö? Mä en oo mieltä. Me vaan pelleiltiin äsken. 5 grove. Eikä. Ota sä nyt 3, mä oon ottanut 12. Jäi. Toinen tos. Rappu siis. Mennään sitä. Se on rappu siis. 3-1. Nice. 2-3, kräkätty. Ota 5. Knokeis. Siellä on toinenkin. Ehkä tuo puutakaa. Ai tän puu. Kräkätty, knokeis.
Holy fuck. Kräkätty. Joo, mä oon kuollut, bro. Lataa. Vasen puoli. Nice. Tuplapumppu toimii aina. Aha. Holy fuck, jos mä oltais kuoltu tohon. Voisiko rangaistuksena olla hyppy tuoliin? Mitä sä tarkoitat tuolla, broidi? Tänään vedet... Ei vittu. Ei, mä en oo menossa tonne. Fuck it. Se on sun vuori. Se on sun vuori. Se on sun vuori. Jos ei kelpaa seura, niin ei kelpaa. Tuu nyt siihen. Holy fuck! Millä se tappoi mut? Tappoiko se just pislalla? Joo. Toinen lovi. Hei, ne tappaa mut sekunnissa. Mutta kun ei oo mitään suojaa, kun ei voi rakentaa. Ei oo niin lähellä. No ensimmäinen peli vasta pelattu. Se... vasen jalka semmosessa kunnossa. Aha niin joo, totta. Klassinen vasen jalka. Niin. Ai niin selkäkin on vähänkin. Ja flunssakin iski. Se on vaan sun kantamisesta. Missä on? Yksi on yksi HP. Fuck! Mä oisin voinut pikakseen tän. Ujuma. Hei, meidän pakko kokkaa. Ja niinku tieteellisestä syystä, niin laita mut tonne. Okay. Hyppää vaan. Okei, nyt mä tiedän sen. Hei. Joo. Joo. Oota pikku hetki. Tää menee tosi hyvin. Ihan kuin oltais ammattilaisia tässä. Pikku hetki, noniin. Läpi? Okei. Oota. Mennään tänne päin. Okei. Totta, väärä kulma. Mene tohon. Noniin. Okei. Joo. Mitä? Miks mä en lähtenyt? Okei. Hyppää. Hei, broidi. Okei. Hyppää. Okei, hyppää. Noniii! Musta oli aika niinku efektiivä. Näkis vaskana. Niin näki. Mutta... Mä oon ovelas piilos. Tässä on. Joo. Miks ne ampuu? Holy fuck. Kyllä ne vaan ties. Mä kuulin sun askeleet. Noni. Meikän pikkini ei voi mennä vituille. Holy fuck. Vittu se oli nopea ottaa se. No niin, 3/5 meillä on saatu yhtäkään tehty. Ajattelin, että se pikaks on. Pojat, ensimmäinen tappo! Pikakse! Kama! Kam. Siinä on sun vieressä. Ja toinen. Ei, me tehtiin ensimmäinen. Ei jumaliste, mä olen tyhmä. Mä oisin voinut tehdä sen no-scopen tossa. Missä se meni? Se on tossa kiven takaa. Osu mua päähän. Fuck. Okei. Se on siis sisällä. Siinä vasemmalla. Ylhäällä. Ampuu snipul. Ylhäällä. Fuck. Ja mä oon nyt tähän mitään. NT.
2 pihalla. Oota. Kaksi kautta 8. No niin, ja meikä tehnyt 2. Time to step it up. Knokeis. Mä oon lovi. Hyvä. Toisella puolella. Tos. Joo, mä näen. Tää tulee. Juoksu. Mä yritän päästä sinne. Missä on? Mun päällä. 6-7. Nice. Mitä vittu ne tänne kattelee? Mun yläpuolella. Osu muuhun snipuun kun mä liuuin. Ja hypin. Wow. Knokeis. Krokeetis toinen. Tapoin. Ja sit toinen. Purple. Siellä ylhäällä. Siellä toisella puolella. Mä sain purple snipu. Ei se ampuu mua. Tos. Mä en näe sitä. Oh fuck. Siis on pelaajia. Oh, se ei mennyt ihan nappiin. 2 kautta 8, eli 6 pinniä otetaan tähän väliin. Paitsi jos sä tanssit. 6 kertaa spinnataan. Ja katsotaan mitä tulee. Mä en oo saanut ite pitkään aikaa Brave Blastereista. Mulla ei mitään muistikuvaa, niinku, onks nää pahoja vai ei. Mä en kyllä vaan ite tykkää kirpeistä erityisen paljon. Haluatko sä aloittaa? No sä voit aloittaa. Okei, mä aloitan. Onks tää niinku 3 ja 3? Eli basically jos haluaa ottaa vaan 2, niin pitää vaan ottaa tehdä Fortnite-tanssi. Noniin, näkyisikö nyt hyvin? Jos se on. Ihan normi. Joo. Come on! 1 tulinen pois. Mä en tykkää kirpeistä, niin Se on hyvin. No toi Blueberry on vielä paras. Se on kirpeä. nois tulinen paha. Näitä, tää oli aika leima oikeesti. Kaikki muu paitsi tulinen, mä oon tyytyväinen. Sä et mä pitää sitä tolleen. Näin. No joo. Mä en kyllä... Sanokaas chatti, kumpi se on? Ei kyllä se uusi on. Uusi pinni. Se on ihan keskellä nimittäin. On se keltainen. Katsoo tosta ylhäältä, niin se on keltainen. Keltainen se oli. Se on molemmat, Timo. Haista vittu PK. Mulla ainakin on Ice Blaster. Sulla on Ice Blaster. Onks nää? Mistä nää on kotoisin nää Ice? Siis tää maistuu vaan mynttokselle. Tää rangaistus oli aika leima. Tää oli ihan vitun nössö. Meikä tekee Fortnite-tanssi, koska musta tuntuu, että tää ei ollut tarpeeksi rangaistus. Mun pitää tehdä jotain edes. Me feilattiin kuitenkin 6. Flossataan yhdessä. Miten flossattiin? Mun on kyllä pakko nyt katsoa. Flossaus ei ole niin helppoa kuin luulet. 10-vuotias Noel näyttää, miten se tehdään. Toi sama 10V Noel varmaan tappoi teidät just servot. Siis se on hyvin mahdollista. Miten se tehdään? Näin. Näin. Kiitti ja kuitti mun puolesta. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Yötä vaikka. Jos oot tänne asti kattonut video, tykkää videosta, laita kanava seurantaa ja kommentoi alas, mitä haasteita lähdetään kokeilemaan ensi kerran ja mitä rangaistuksia. Kiitos!